äskettäin tullut töistä kotiin ja nyt sitten kotisohvalla, kello on vähän yli puolen yön ja oikeastaan kohta voisi mennä jo nukkumaan. Nyt voisi periaatteessa ottaa, mutta oikeastaan ei kyllä tee edes mieli. Että tätä ei tavallaan jotenkin jos uskalla lähteä katkaisemaan, että se tuntuu jotenkin se ensimmäinen huikka on saanut nyt hirveän suuren merkityksen. Mä oon myöhemmin tänään iltapäivällä näkemässä ystäviä ja sitten on tietysti saa nähdä kuin käy. Viimeistään sunnuntai-lähetyksessä selviää, että miten rouvan sitten kävi.